Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 12. päivä helmikuuta, perjantai-päivä. Viikonloppu on alkamassa. Täällä on 12 astetta pakkasta. Kevyttä vitilunta sateelee. Ja tässä tulee Apadog. Eilen näin ensimmäisen kerran tuosta ikkunasta, että autoja liikkui tuolla Kuolimon jäätiellä. Itse olen nyt lähdössä katsomaan sinne, onko se aurattu vai onko se vaan ajettu läpi. Autoja sinne tuntuu menevä ja olen menossa katsomaan itsekin. Tämähän ei ole mikään virallinen. Tämähän ei ole mikään virallinen jäätiä, eli joka ikinen täällä ajaa omalla vastuullaan. Tämä siis menee täältä Pappilanlahden pohjukasta aina yli Kuolimon tuonne Suomenniemen, eli nykyisen Mikkelin puolelle Huttusenniemeen. Ja moneen vuoteenhan meillä tätä jäätietä täällä ei ole ollut. Muutamia asioita kuitenkin. Muistakaa, että ette aja jäätien ulkopuolella, ellette ole täysin vakuuttuneita ja varmoja, 100-prosenttisen varmoja siitä, että jää on kantavaa. Ja toinen juttu tietenkin on se, että semmoinen 40 kilometriä tunnissa on aika lailla semmoinen maksimi, mitä voi tänne suositella. Sinne jään alle tulee semmoinen aalto, jos ajaa kovempaa, joka sitten rikkoo sitä jäätä ja vie kantavuutta. Se ei ole mitään urbaanilegendaa kuitenkaan. Tuossa juu näkyy tämä lähtöpaikka. Siitä on vaan ajettu. Lunta ei ole niin paljon. Mitään kylttejä tässä ei ole, mutta siinä voisi tietenkin olla, että jäätielle omalla vastuulla. Tämähän aika lailla myös lyhentää matkaa tuonne Suomenniemelle. Tätä on aika suosittu. Suosittu jäätie ja tänäkin aamuna mä oon ainakin toistakymmentä autoa pongannut tästä menneen molempiin suuntiin. Mutta hyvät ihmiset, lähdetään ajamaan tää läpi tonne Huttusenniemeen. Tulkaa mukaan. Niin, sitten lähdetään tänne jäätielle tästä. Mä valitan, jos tää äänenlaatu ei oo mitenkään hyvää. Mä melkein, tässä on aika jyrkkä kynnys heti mennä tällaisella autolla, jossa on vähän maavaraa tänne jäälle tästä. Tämähän on siis tää veneiden laskuramppi tässä. Toivotaan, ettei ota keulasta kiinni. Ei ottanut. Tää ei ainakaan millään lailla näytä auratulta tästä savitaipaleen päästä. Tästä on vaan todellakin vaan näin ajettu. Tästä mennään siis näitten venelaitureitten ohitse. Joo, nyt mä oon ihan vakuuttunut tässä, että tää on vaan tämmönen ura. Ei tässä ainakaan mitään isompaa aurausjälkeä kyllä näy. Thank you.
näkyy täällä olevan muutakin liikennettä. Ja tässä näyttäisi nyt, että tätä tietä olisi aurattu. Tuossa vieressä kulkee retkiluistelurata. Ja tässä nyt mennään tätä jäätietä. Aika kapea. Periaatteessa yksi kaista. Tässä nyt vähitellen saavutaan tänne Isonselän puolelle. Täällä oli vielä joku aika sitten paikkapaikkoon hekkoakin jäätä. Nyt niin ei ole. Tää kyllä kantaa ihan hyvin. Tästä lähtee tonne meidän mökin suuntaan. Sinne on menty näköjään kelkoilla. Lunta on sen verran vähän täällä kuitenkin, että nelivedolla kyllä periaatteessa pärjäisi ihan missä vaan täällä ajaessa. Tää ei ole kovin tasainen, mutta eihän jäätiä koskaan ole kovin tasainen. Tuolla alkupäässä oli paikkapaikoin muutama paikka sellainen, missä auton rengas oli pudonnut kohvajään läpi. Täällä kauempana niitä ei ole. Tässä aletaan hiljalleen tulla tänne Huttusenniemeen. Jos en nyt ihan väärin muista, niin tämän jäätien pituus on suunnilleen semmonen 7,5-7,6 kilometriä. Että ei ihan lyhyt jäätie. Tätähän pidetään käsittääkseni ihan talkoovoimin yllä. Hienot on maisemat, todella hienot. Tässä on Lehtisen saarta, siellä on ollut aikanaan ympärivuotista asutusta. Siellähän on Antti Matikan kotitila, joka on museoitu. Hyvät ihmiset, käykää ihmeessä katsomassa siellä Matikan kotitilaa, jos täällä liikutte ja teillä on mahdollisuus päästä vesille. Itselleni tämä jäätie on mitä mieluisin. Nimittäin meillä on mökki tuossa Selkäsaaressa koko lailla keskellä, tai sanotaan nyt tämän Isonselän reunassa. Ja nyt kun tämä jäätie on tässä olemassa, niin sinne on todella mukava viedä vaikka peräkärryllä klapeja ja muita tarvikkeita. Tietysti täytyy sitten tutkia sitä jäätä vähän siitä ulkopuolelta tarkemmin. No niin, siellä toi Huttusenniemen ranta häämöttää. Suomenniemen puolella. Suomenniemihän oli vielä, en muista, olisiko 10-15 vuotta sitten vielä ollut itsenäinen kunta. Tosiaan kuuluu nyt Mikkeliin. Täällä onkin aurattu täällä päässä hyvin leveäksi. Ja kyllä varmasti nyt näillä pakkasilla tässä jäätyminen jatkuu, että meillä voisi niin kuin oletusarvoisesti olla tässä suhteellisen pitkäänkin tämä jäätie.
niin, ja tuon niemennokan takaa tuossa sitten tämä koukkaa tuonne maantielle. Tässä täytyy katella käännöspaikka. No tää nyt on niin leveä, että tän saa tässä käännettyä ympäri miten vaan. Mutta hyvät ihmiset, oikein paljon kiitoksia kun olitte mukana.